calling out your song, song of. Oikein hyvää iltaa teille kaikille katsojille ja runtakansodalle täällä tänään. Moni teistä on varmaan kuullut, että perjantaina 20. huhtikuuta, eli muutama päivä sitten, kuoli ruotsalainen DJ nimeltä Avicii Omanin Maskatista. Ja mä teen tänään vähän keskustella, että mitkä on mun fiilikset siitä, että kuoli, ja mitkä on sitten vähän niinku muita, mitä tuonkaan on. Aloitan alkuun siitä. Avicii, eli oikealta nimeltään Tim Bergling, syntyi Ruotsin Tukholmassa 8. syyskuuta 1989, joten hän kuoli siis 28-vuotiaana, eli hän oli erittäin nuori. Vuonna 2011 Avicii nousi julkisuuteen Levels-nimisellä biisillä, mutta 2 vuotta myöhemmin, vuonna 2013, Avicii teki Wake Me Up-biisin, josta tuli hänen menestynein biisi koko artistin urallaan. Muita biisejä olivat esimerkiksi Silhouettes, Waiting for Love, The Nights, The Days ja You Make Me ja niin edelleen. Artistina Avicii oli mulle vähän niinku idoli, tai siis niinku esikuva. Vuonna 2013 aloin kuuntelemaan elektronista musiikkia. Ja Avicii oli yksi ensimmäisistä artisteista, elektronisen musiikin artisteista, joiden musiikkia mä oon kuullut. 2013 mä sain, itseasiassa aikaisemmin mä sain tiedettyä sitä Level-biisistä, mutta silloin mä olin 16. 2013 tuli Wake Me Up. Wake Me Up on symboli meidän Norjan reissusta 2013 kesällä, koska se oli soinut sen koko matkan ja se oli siis tosi paljon toisen matkan aikaa. Siis se oli siis, se onkin aika paljon symboli meidän Norjan reissusta. Ja sitten myöhemmin esimerkiksi The Night on joskus ollut mun lempibiisi. Siitäkin on ollut mun vuosi. 24 vuotta tyyliin. Mä voin niinku uskoa, että mikä on Avicin omaisten fiilis tällä hetkellä, koska Avicii on kuollut. Siis kun mä kerroin, Avicii löydettiin eilen kuolleena Omanin Lähi-Aasiassa, tai siis Lähi-Idässä sijaitsevassa oman nimisessä valtiossa, sen pääkaupungissa Maskatissa, oli löydetty hänet kuolleena. Ja kuolin syy oli selvästi niin se oli sen alkoholi ja mahdollisesti ekstaasi, joita hän otti yliannostuksen. Ja mä voin sanoa sen, että niinku huumeet ja alkoholi ei ole ikinä hyvä yhdistelmä. Sun pitää päättää, että kumpaa sä otat tällä huumeet, tai ei ole mikään paras yhdistelmä. Mun huumeet ei ole mikään paras aine. Tästä mä tajuan, mä toivon, että moni teistä tajuu sen, että jos te niinku teidän kannattaa käyttää huumeita ja alkoholia samaan aikaan. Siitä ei ikinä seuraa mitään hyvää. Se on ollut yli kuolema. Joo. No, onpa varmaan sit kiva olla siellä hautasmaalla. Mutta te olette varmaan nyt yli parikymppisiä. Mä veikkaan, että ne oikeesti niinku, ne tajuaa sen asian, että niinku valo meni päälle. Justi ne hetkellä, kun ne sai kuulla siitä kuulin syystä. Koska oli alkoholia ekstaa. Alkoholi oli siellä. Ja mä voin sanoa, että kaikki tupakka, uuska, kaikki ihan ylipäätänsä huumeet ja kaikki muut alkoholit, kaikki semmoset, niistä ei seuraa ikinä mitään hyvää. Se alkoholin ja ekstaasin yhdistelmä aiheutti sen, että
muistaakseni sen, tai itse asiassa voi olla kyse unilääkkeestäkin, se aiheutti sen, että Aviciin haima tai maksa petti. Avicii oli joutunut lopettaa keikkailun vuonna 2016 siitä syystä, koska siinä oli todettu haimatulehdus, joka tarkoittaa sitä, että se oli haimasta kyse. Haima petti. Maksikin voi olla aivan mahdollinen, että sekin petti. Siis tää on mua kohtaan aika kova isku kyllä, koska siis Avicii oli on ollut pitkään ollut mun lempiä artisteista. Silloin kun mä sitä musiikkia voin kuuntele, niin se oli tosi kiva kyllä, hyvää musiikkia. Kaikki monia laadukkaita biisejä näitten 7 vuoden aikana. Tässä on sitten se Now he is in a better place called heaven. Ja mä toivon, että se on oikeesti jostain niinku taivaasta. Mä uskon, että se on siellä. Mä en voi uskoa sitä, että niinku kuoli. Melkein, niin, mä niinku kuolon koko ajan se biisi, että se on melkein elossa. Okei, älkää ihmetellä, miksi mä niistä koko ajan mulla on allergioita. Se on siitä, kun alkaa semmoista. Ja moni DJ, moni artisti oli laittanut kaikki viitteet tämmöset. Ne oli tosi järkyttyneitä, kun ne kuuli, että Avicii on kuollut. Niitä on ollut esimerkiksi, mitä nyt on David Guetta, Alan Walker, Kaigo, Martin Garrix ja semmoseen. Jopa Markus ja Martinus on pistänyt, että on tosi järkyttyneitä Avicii kuolemasta. Suomessa oli musta siinä Alex Matson pistänyt. Monelle ihmiselle ympäri maailmaa tämä on tosi kova isku, koska Avicii oli yksi maailman tunnetuimmista ja parhaimmista artisteista. Ihan sama onko kyseessä joku elektroninen musiikki tai joku poppi tai semmoinen. Yksi maailman parhaimmista. Wake Me Up oli se biisi, jolla se niinku... No Level on se biisi, jolla se suhtuu, mutta sitten Wake Me Up oli yksi biisi, jolla se oli tosi tunnetu. Wake Me Up on nyt saanut jo yli miljardin näyttökertaa, mä en tiedä tarkkaan numeroa. Mutta onhan se aika kova numero kyllä. Mulla ei ollut mitään ennakkoarvaksi tai semmosia. Mä en yhtään ennakoinut, että Avicii kuolee nyt tällä hetkellä, näin nuorena. Mä luulen aluksi, että se oli joku David Guetta kuolee, kun se on jo vähän yli 50. Tää oli tosi yllättävää mulle. Koska siis mä voin sanoa, että artistin elämä on erittäin vaikeeta. On kaikkein masennusta, stressiä. Sitten kaikkea masennusta, stressiä ja väsymystä. Moni valitsee yleensä se moni mielessä se vaihtoehto on just nää kaikki nää huumeet ja alkoholi sun muut. Jos haluaa vaan sua huumea yhdistelmää. Onhan tää kyllä aika hirveä eli muihin ihmisiin kohtaan. Avicii eli erittäin lyhyen elämän. Hän oli tosi komea ja ystävällinen herrasmies. Mä vaan en kestä tätä. Mulla on koko ajan se fiilis, se on vieläkin elossa. Mä en voi usko, että se kuoli. Se on aivan niinku... Se voi olla ihan mahdollista, että se kuoli. Se on ihan mahdollista, että se niinku kuoli. Voi olla myös mahdollinen. Mulla on siis koko ajan se fiilis, että se on vieläkin elossa, mutta se ei ole elossa. Se on siellä taivaassa tai missä nyt on. Sen veli oli lennätetty tuonne Maskattiin, heti kun se oli kuullut siitä kuolemasta. Mä en tiedä, mistä vaikka se lennätetty. Mut hei, no, please kommentoikaa jotain niin kuin tai Aviciin liittyen, että tosi itsekin ajatuksia. Mä en halua, että ylipäät tulee kommentoimaan jotain tai negatiivista takkaa. Aika, ei oo hirveen kivaa. Ja niin kuin mä toivon, että annatte jonkunmasta respektiä puolella. Mä toivon, että annatte jonkunmasta respektiä niiden perheelle semmoinen, joka oli siis erittäin vaikeita niille.
Ja sen veljelle tää oli myös tosi vaikeeta. Mä arvaan, että se oli niin vaikeeta sen veljelle, että se kuoli. Silloin siis ikä oli vain 28 vuotta. Ei ollut edes ehtinyt tätä 29 vielä. Mut joo. Mä nyt ajattelin varmaan lopettaa tämän videon tähän. Mä varmaan jotain... Mä voitte jotain itse jotain omia tietoja sitten kommentteja, jos te haluatte mä rampisten tietoja. Tehdään sille, että tässä oli tämä video, musta onkaan tykätty, mitä Anna sanoi. Ja mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta. Ja mä nyt olisi erittäin, se on vieläkin masentava. Mä oon ehkä parisen kaksi viikkoa varmaan aika sääd. Alkuun semmonen. Että eipä mulla ole nyt muuta, mutta mehän nähdään sit seuraavassa videossa. Videon loppuun laittaa lyhyen videoklipin. Avicii, mä en tuu ikinä unohtaa sua. Mä tuun aina rakastamaan sun musiikkia. Sä tuut ole aina mulle se niinku se. Mä tuun aina rakastaa sun perhoilla. Sä oot mulla aina se idoli. Mä en ikinä unohda sua. Rest in peace. Sä oot paremmassa paikassa. Nimeltä taivas. Ja me ei tulla ikinä. Ja mä en tuu enää ikinä kuulemaan sulta jotain uutta musiikkia. Moro. When I was 16, my father said, you can do anything you want with your life. You just have to be willing to work hard to get it. That's when I decided, when I die, I want to be remembered for the life I lived, not the money I made.